Tervetuloa tähän ensimmäiseen suomenkieliseen OneCoin-esittelyyn. Tosiaan käydään tässä nyt sitten läpi selkeästi tämä koko konsepti ja sen lisäksi totta kai pureudutaan tähän kryptovaluutta-käsitteeseen, että kaikki pääsee kunnolla kärrylle myöskin siitä. Ja lähdetään liikkeelle nyt näistä perusasioista, mitä meillä on tänään agendalla. Eli ensimmäisenä käydään läpi näitä henkilöitä tämän OneCoin-konseptin takana, keitä he ovat. Sen jälkeen OneCoinin konsepti ja visio, verkostopuolta jonkin verran ja sitten tämä tavoite, mikä on firmalla, eli yksi maailman top 3 kryptovaluutoista, niin vähän pureudutaan myöskin siihen. No ihan tosiaan tässä on muutamia kysymyksiä alkuun, mitkä on asioita, jotka jokaisen kannattaa miettiä henkilökohtaisesti siinä kohtaa, kun jotain tällaista mahdollisuutta tarjotaan, että ovatko ne asiat kunnossa niin sanotusti, ja asioita, mihin pureudutaan tässä webinaarissa ja mitä selvitetään, niin on nämä kaikki, mitä tässä näette, eli mikä on OneCoin, ketkä ovat sen takana, onko se laillinen, onko se todellinen, kuinka teen rahaa, onko se yksinkertaista, ja myös strategiasta sitten, mistä siinä on 3 vaihtoehtoa, lyhyt, keskipitkä ja pitkän tähtäimen strategia, ja totta kai sitten exit, eli kun halutaan siirtyä sitten muihin kuvioihin, niin tässä bisneksessä se on myöskin varsin hyvin mahdollista, ja sen mukaan miten haluatte, niin aikataulu siihen on sitten muutamia kuukausia tai sitten se voi olla myöskin useampia vuosia. Lähdetään liikkeelle tästä, että ketkä ovat tämän OneCoin-konseptin takana. Eli tämä tohtori Ruja Ignatova on henkilö, joka on koko idean äiti. Ja niin kuin tästä näette, niin hänellä on varsin näyttävä biografia ja CV nyt jo tähän ikään. Hän on vasta 34-vuotias ja syntyjään siis Bulgariasta, mutta 10-vuotiaasta asunut Saksassa ja nyt jälleen palannut Bulgariaan sitten viime vuosina ja Sofiasta. Käsin aika paljon näitä toimintoja pyöritetään tällä hetkellä. Hänellä on muun muassa tohtorin tutkinto lakitieteestä ja se on sekä Oxfordin että Konstantsin yliopistoista. Ja niin kuin näette tästä, niin väitöskirja on korporaatioiden oikeudenkäynnit Euroopan unionissa, eli hän varmasti tietää näistä lakiasioista hyvinkin paljon. Tämän lisäksi hän on muun muassa toiminut osakkaana McKinsey & Companyssa, joka on yksi maailman suurimpia yritysten johdon konsultoinnin yrityksiä. Jokainen voi halutessaan tarkistaa McKinsey & Companyn, heillä on myöskin Suomessa toimipiste Helsingissä. Tämän lisäksi sitten Ruja on myöskin palkittu vuonna 2012 Bulgarian vuoden liikenaisena. Ja itse asiassa hän on ehdolla myöskin 2015 tässä vastaavassa kilpailussa. Eli jos sitä ajatellaan, niin sekin on varsin huomattava huomionosoitus, mikä hänelle on jo nuorella iällä myönnetty. Ja hän on tehnyt konsultointia useille kryptovaluuttayhtiöille ja toiminut useamman merkittävän rahaston myöskin toimitusjohtajana ja suunnittelijana ja toiminnan käynnistämisessä ollut myöskin mukana. 2 kirjaa julkaissut saksaksi ja kiinaksi liittyen nimenomaan kryptovaluuttoihin ja kaupankäyntiin niillä. Tämän lisäksi yhtiöllä on toimitusjohtajana sitten Nigel Allan, joka on kutsuttu tähän tehtävään. Hän on presidentti noin niin kuin yhtiön termein ja hän on verkostoalan ihmisiä. Hänellä on lähes 29 vuoden kokemus alalta ja hän on toiminut sekä ihan verkostoijana kenttäduunissa että sen lisäksi sitten myöskin useammassa yrityksessä johtotehtävissä. Ja tähän yhtiön hänet on siis kutsuttu nimenomaan kutsuttuna presidenttinä. Ja hän ei myöskään saa näitä OneCoineja haltuunsa millään muulla tavalla kuin me kaikki muutkin. Eli yhteistä ei sitä kautta pysty saamaan etua näissä OneCoin-louhinnoissa. Ja sitten myöskin vielä on kolmantena Sebastian Greenwood, joka on tällainen master distributor, joka on sitten tämän verkostopuolen ensimmäinen henkilö ja hän hoitaa käytännön asiat sitten sillä puolella. Ja hänellä on myöskin pitkän linjan kokemus eri verkostoyrityksistä. Muistaakseni mainitsi Helsingissä, josta tapasin nämä kaikki 3 niin, että se oli se 18 vuoden kokemus verkosto-business-puolelta ja erittäin miellyttävä ja aikaansaava herra hänkin. No, tässä on sitten muutamia näitä tohtori Rujan todistuksia, eli jokainen näkee nämä tässä fyysisesti ja halutessaan voi sitten selvittää taustoja vielä lisää, mikäli niin kokee, mutta itse olen muun muassa
tämän Ruja Ignatovan LinkedIn-kaveri taikka yhteys, ja olen sieltä tutustunut hänen muihin kontakteihinsa, ja ne ovat kyllä selkeästi tuolta pankki- ja rahoitusmaailmasta hyvinkin tunnetuista globaaleista yrityksistä, ja muutamia ihan ministeritason henkilöitä myöskin hänellä on kontaktipiirissä. Eli erittäin, sanoisinko, tällainen luotettava henkilö tästä näkökulmasta kysymyksessä. No sitten vähän paremmin vielä tästä itse yhtiöstä, eli OneCoinista. Ruja on tässä siis toisena omistajana, ja toinen henkilö on sitten tällainen sveitsiläinen pankkiiri, joka haluaa sitten pidättäytyä kaikesta julkisesta puolesta. Hän on puhtaasti rahoittajana ja lakimies hänkin koulutukseltaan, eli nämä lakiasiat tässä on hyvinkin pinnalla koko ajan ja hyvin hoidettu. Eli OneCoin on yksityinen osakeyhtiö ja rekisteröity Gibraltarille, ja minkä takia sinne, niin suurimpana syynä on verotus. Eli koska yhtiön päätuote ja pääasian liiketoiminta on nimenomaisesti treidaus, koulutuspakettien myynti ja jakelu tämän One Academyn kautta, niin silloin arvonlisäverohan tulee kysymykseen. Ja nyt kun yhtiö on rekisteröity Gibraltarille, niin silloin verot maksetaan sinne, ja meidän esimerkiksi täällä Suomessa ei tarvitse sitten huolia näistä arvonlisäveroista, vaan ne on hoidettu jo toiseen EU-maahan, niin silloin niitä ei toisaalla enää tarvitse maksaa. Ja tosiaan yhtiön toiminnoista osa, ja varsinkin IT ja asiakaspalvelu, niin ne sijaitsevat Bulgariassa, eli siellä Sofiassa. Ja kun louhinta aloitetaan, niin silloin tulee olemaan 3 serverikeskusta, eli Euroopassa 2 ja 1 Aasiassa. Ja totta kai hajautetusti sen takia, että siinä on turvallisuus huomioitu äärimmäisen tarkasti, että jos yhdelle serverille kävisi jotain, niin sitten edelleenkin meillä riittää kapasiteettia ja hommat pyörimässä näiden muiden servereiden toimesta, koska tässä turvallisuus on äärimmäisen tärkeä aihealue kaiken kaikkiaan ja prioriteeteissa ihan kärjessä. Eli kaikki nämä OneCoinin tuotteet on sertifioituja ja laillisia. Jokainen löytää omalta sivustolta sieltä back officeista tämän legal opinion, joka näkyy tässä oikealla. Eli se on ihan tällainen saksalaisen, müncheniläisen lakiasiantoimiston toimittama, yhtiön pyynnöstä toimittama laillisuuslausunto, ja sieltä voi jokainen sitten katsoa ne maat, joissa tämä kryptovaluutta on laillista, ja mikäli siinä on vielä jotain erityistä sitten tämän maan käytännöissä verotukseen tai muuhun liittyen, niin sekin löytyy tästä kyseisestä laillisuuslausunnosta. Eli kannattaa ilman muuta jokaisen tämä lukea läpi, ja se löytyy siis kohdasta Downloads sieltä omalta back-office-sivustolta. No sitten vielä vähän lisää tähän laillisuuteen liittyen, eli kryptovaluutat itsessään ovat enenevässä määrin organisaatioiden ja hallitusten toimesta ympäri maailmaa tunnustettuja ja hyväksyttyjä, ja ne ovat siis hyväksyttyjä vaihdon välineitä monille kauppiaille globaalisti. Tokikin Bitcoin on kaikille tuttu, todennäköisimmin ja kaikkein tunnetuin kryptovaluutta ja laajimmin hyväksytty, ja Bitcoin on hyvin paljon raivannut tietä näiden kryptovaluuttojen esiin marssille, ja tämähän on tulevaisuutta, että Suomessa ei vielä ole Bitcoinikaan kovin pitkälti käytössä muutamissa yrityksissä maksuvälineenä, ja muun muassa Länsisatamasta löytyy ensimmäinen Bitcoin-automaatti, josta voi siis nostaa euroja Bitcoineja vastaan. Mutta varmasti jatkossa sekä Bitcoin-automaatit että toivon mukaan muutaman vuoden kuluessa myöskin OneCoin-automaatit löytävät tiensä sitten myöskin laajemmin tänne suomalaisten käyttöön. Kryptovaluuttojen suurimpia etuja on se, että ne ovat inflaatiovapaita ja täysin riippumattomia hallitusten toimista. Ja esimerkiksi Wall Streetillä on jo muun muassa näiden Winklevosin kaksosten perustama tällainen kryptovaluutta, Bitcoinia nimenomaan hyödyntävä rahasto ollut jo muutaman vuoden, ja ilmeisimmin siellä on nyt jo useampia. Eli kyseessä on yleisesti hyväksytty maksuväline. Ja Suomesta sen verran voi tähän vielä todeta, että Suomen verottaja on vuonna 2013 ottanut kannan näihin kryptovaluuttoihin ja nimenomaan Bitcoiniin ja määritellyt sen vaihdonvälineeksi, josta maksetaan pääomatulovero, siis nimenomaan sillä valuutalla tehdystä voitosta. Valuuttaa itsessään ei veroteta. No sitten nämä koulutuspaketit, niin kuin aikaisemmin kerroin, niin business tässä ja koko yhtiön tämä pääliiketoiminta-alue on nimenomaan nämä koulutuspaketit ja niiden myynti ja jakelu.
Eli näissä koulutuspaketeissa, joita on 5 eri tasoa, niin jokaisessa on sähkökirjamateriaalia, videomateriaalia ja myöskin online-tietokilpailuja, joiden kautta voi suorittaa nämä kyseiset tasot ja saada niistä myöskin sitten tällaisen virallisen sertifikaatin jokaisesta. Ja tokikin tavoitteena on se, että teidän jokaisen kaupankäyntitaidot paranevat sitten näillä kryptovaluutoilla ja miksei myöskin muilla hyödykkeillä, kuten vaikka kullalla, öljyllä tai muilla valuutoilla. Ja yhtiö avasi juuri nyt viime perjantaina tämän oman sisäisen pörssinsä nimeltään One Exchange. Ja täällä pörssissä me jokainen voimme käydä kauppaa näillä ilmaisilla tokeneilla. Ja token tarkoittaa tässä tapauksessa tällaista optiota. Eli tällä tokenilla, joka on optio tähän tulevaan OneCoiniin, niin sillä me pääsemme mukaan sen OneCoinin synnytysprosessiin, joka käynnistyy sitten tuolla joulukuun alussa. Ja nyt siis jokaiseen koulutuspakettiin sisältyy tietty määrä näitä ilmaisia tokeneita eli optioita, ja te pääsette sitten käymään niillä halutessanne kauppaa tässä sisäisessä pörssissä jo ennen kuin tämä kolikon syntyprosessi eli louhinta on käynnistetty. Ja nyt viikoittain tätä One Exchange-pörssiä päivitetään koko ajan toiminnoltaan paremmaksi ja paremmaksi. Eli se löytyy sieltä jokaisen back-officeista kohdasta One Exchange, ja sieltä pääsette tutustumaan kyseiseen pörssiin. No sitten vähän tarkemmin tästä itse kryptovaluutasta, eli mikä on kryptovaluutta. Kyseessä on siis digitaalinen valuutta, joka käyttää nimenomaisesti kryptografiaa turvallisuuden varmistamiseksi ja väärentämisen estämiseksi. Ja ensimmäinen kryptovaluutta oli tämä Bitcoin, joka luotiin vuonna 2009. Itse asiassa luonti oli vuonna 2008 loppuvuodesta, mutta virallisesti tämä Bitcoin tuli kaikkien saataville 2009 vuoden alkupuolella. Ja kuten kerroin jo aikaisemmin, kryptovaluutan arvo ei ole sidoksissa minkään valtioon tai keskuspankkiin, ja arvo määräytyy puhtaasti kysynnän ja tarjonnan mukaan. Kuten tästä näette, niin yhden bitcoinin arvo oli vuonna 2009 10 US-dollarisenttiä, ja korkeimmillaan se on käynyt vuonna 2014 itse asiassa $1,203 kappaleelta. Eli aivan huikea nousu tietysti, arvonnousu. Ja tästä on kyse myöskin OneCoinissa, eli me olemme nyt luomassa kokonaan uutta maksuvälinettä ja samalla myöskin luomassa arvoa tälle kyseiselle uudelle kryptovaluutalle. Ja puhtaasti kyseessä on siis kysyntä ja tarjonta, ja tämä kryptovaluutta käyttäytyy kuten kulta ja hopea. Itse asiassa OneCoinia tulee olemaan olemassa kaiken kaikkiaan 2,1 miljardia kappaletta, ja se on se kokonaismäärä, niitä ei tule yhtään enempää. Mutta ennen kuin kaikki 2,1 miljardia OneCoinia ovat olemassa, niin siihen kuluu väistämättä vuosia. Voi olla hyvinkin, että menee jopa yli 10 vuotta. Nimittäin Bitcoinin tilanne on se, että tällä hetkellä noin 13,5 miljoonaa bitcoinia on löydetty, ja kaikkiaan bitcoineja tulee olemaan 21 miljoonaa. Ja näillä näkymin kaikki bitcoinit ovat olemassa vasta noin vuonna 2040. Ja kohta vähän tarkemmin kerron siitä, että minkä takia tämä valuutan syntyprosessi on näin pitkäkestoinen kaiken kaikkiaan. Ja Bitcoin on todella kaivannut tien näille uusille valuutoille. Ja jos me mietitään taas tätä meidän OneCoinia, niin tämä on ylivoimainen kilpailijoille. Ensinnäkin siitä syystä, että tämä teknologinen konsepti on selkeästi parempi kuin esimerkiksi Bitcoinilla, joka on synnytetty siis vuonna 2008. Me synnytämme kolikon vuonna 2014 ja teknologia on huomattavasti kehittynyt tässä viimeisten 5 vuoden aikajänteellä. Ja tokikin sitten markkinointistrategia on aivan uniikki OneCoinilla, joka on siis nimenomaan verkostoa hyödyntävä verkostosuoramyynti. Tällainen markkinointikanava, nimittäin Bitcoinilla ei ole mitään muuta kuin tällainen bittinikkareiden itse synnyttämä verkostonsa. Eli Bitcoinia ei millään tavalla hallinnoida eikä ole rakennettu minkään verkostoliiketoiminnan näkökulmasta, vaan ihan puhtaasti kyseessä on tällainen vapaasti avoimesti vapaaseen lähdekoodiin perustuva valuutta, jota kuka tahansa voi ostaa ja myydä
ja verkostoituminen on sitten tapahtunut vapaaehtoisesti ilman mitään ohjausta näiden alkuvaiheessa tällaisten tietokoneeksperttien toimesta. Ja nyt taas vastaavasti OneCoin nimenomaan keskittää kaiken tähän verkostomarkkinointiin ja myöskin palkkiot ovat huomattavia siitä, että viestiä viedään eteenpäin, joten on hyvin todennäköistä, että meillä on hyvinkin suuri verkosto-organisaatio OneCoinin tiimoilta jo vuoden 2 aikajänteellä. Bitcoinissa tilanne on tänä päivänä se, että koko maailmassa on noin 250 000 ihmistä, jotka omistavat yhden bitcoinin. Eli se on kohtuullisen pieni määrä, jos ajatellaan, että bitcoinin markkina-arvo on tämänhetkisen kurssin mukaan noin 5,5 miljardia dollaria. Ja siis kokonaisia bitcoineja omistaa maailmassa vain 250 ihmistä. Myöskin sellainen seikka on huomioitava, että jos mietitään bitcoinia, niin bitcoinia kun ei kukaan hallinnoi, niin tilanne on se, että mikäli tämän oman e-walletin, eli tällaisen sähköisen lompakon, jossa pidät tai omistat näitä bitcoineja, niin mikäli hukkaat tai unohdat sen salasanan, niin tilanne on se, että et saa sitä mistään takaisin, koska hallintaa ei ole, kukaan ei siis hallinnoi bitcoinin järjestelmää. Meillä taas OneCoinin puolella tilanne on se, että jokainen saa liittyessään jo tällaisen vastaavan e-walletin sähköisen lompakon ja siellä sitten säilytetään näitä teidän OneCoineja ja firma tekee niistä backupin eli varmuuskopion joka 10. minuutti. Eli mahdollisuudet siihen, että menettäisitte yhteyden näihin kolikkoihin, niin se on käytännössä mahdotonta. No sitten tässä näkyy tätä Bitcoinin historiaa, ja tämä on tosiaan sitä, mitä on tapahtunut. Ja Bitcoin oli esimerkiksi vuonna 2013 niin maailman paras sijoituskohde ja kasvatti arvoaan yli 75-kertaisesti. Hyvä esimerkki tämä mies, joka oli siis opiskelija, joka osti $27 arvosta bitcoineja opintoihinsa liittyen, näytetyöhön liittyen vuonna 2010 ja huomasi muutaman vuoden kuluttua, että niiden arvo olikin kasvanut 886 000 dollariin. Eli tässä on huikea, niin kuin jokainen varmasti näkee, niin tämä kasvupotentiaali myöskin OneCoinin tiimoilta. Ja nyt kun Bitcoin on meille raivannut tien, niin tämä on täysin realistista ajatella, että pystymme myöskin OneCoinille rakentamaan hyvinkin merkittävän ja mittavan arvonnousun tässä lähivuosien aikajänteellä. No, tässä on vain lyhyesti esimerkki siitä, että maailman kallein pizza on ollut tällainen 7 miljoonan dollarin pizza, nimittäin 2010 mies osti pizzan 10 000 bitcoinilla testatakseen, kuinka nämä bitcoinit toimii. Ja tänään pizzan arvo olisi tosiaan itse asiassa tämänhetkisen kurssin mukaan niin tuolla vaatimattomasti 3,5 miljoonassa dollarissa, mutta korkeimmillaan käynyt siis sitten tuolla yli 7 miljoonassa. Tällä hetkellä yhden bitcoinin arvo kansainvälisissä bitcoin-pörsseissä pyörii 350 ja 400 dollarin hintaluokassa kappaleelta. No sitten pureudutaan tähän itse OneCoiniin, joka on siis tämä valuutta, mitä ollaan nyt lähdössä rakentamaan. Ja tämä on Bitcoinin jalanjäljissä nyt syntymässä ja tällä on todellinen mahdollisuus seuraavaksi menestyksekkääksi kryptovaluutaksi nimenomaan tämän teknologisen edistyneisyyden, innovatiivisen lähestymistavan, eli siis verkostosuosittelun ja toki käytettävyyden ansiosta. Käytettävyys tarkoittaa sitä, että yhtiö aloittaa välittömästi, kun ensimmäiset kolikot on synnytetty, niin kauppapaikkojen avaamisen ja neuvottelut. Tavoitteena on siis saada kymmeniä tuhansia, jopa satoja tuhansia ja enemmänkin kauppapaikkoja tulevien vuosien aikana. Lähinnä alkuvaiheessa varmasti online-shoppeja, nettikauppoja, joissa maksuvälineenä voi siis käyttää myöskin OneCoinia Bitcoinin rinnalla. Ja kuten kaikki kryptovaluutat, OneCoin täytyy louhia syntyäkseen. Ja louhinta on siis termi, se on tällainen teknologinen termi, ei mitään konkreettista louhintaa. Me emme kukaan louhi mitään, itse asiassa me otamme osaa tähän louhintaan. Ja kuten kerroin, järjestelmä mahdollistaa kaikkiaan 2,1 miljardia OneCoinia, ja se on se kappalemäärä,
niitä ei tule mistään lisää. Ne voidaan toki jakaa 6 desimaalilla pienempiin osiin jatkossa, mutta me tiedämme jo nyt, että kokonaismäärä tulee olemaan 2,1 miljardia. Ja tämä tietysti tarkoittaa myöskin sitä, että kun on niukkuutta, niin myöskin todennäköisimmin arvo nousee. Ja myöskin kaikki OneCoinit louhitaan käyttäjille, eli tämä ei ole millään tavalla ennakkoon louhittu tai louhittava valuutta, vaan jokainen syntyvä kolikko tulee meille käyttäjille jonkin meistä haltuun, joko osissa tai ihan kokonaan. Ja tämä louhinta tapahtuu niin, että me pääsemme näillä tokeneilla eli optioilla mukaan näihin louhintapooleihin ja yhteisin resurssein lähdetään sitten ratkaisemaan käytännössä tätä algoritmipohjaista palapeliä. Ja aina kun tällainen yksi ratkaisu näistä 2,1 miljardista löytyy, se tapahtuu siis laskennan kautta. Yhtiöllä on nämä serverikeskukset ja heillä on myöskin tämmöiset supertietokoneet siinä, jotka tekevät meidän puolesta tätä laskentaa. Me ainoastaan osallistumme tänne louhintapooliin. Ja kun nämä koneet laskevat, niin joka 10 minuutti päivittyy tilanne, onko yhtään oikeaa ratkaisua näistä 2,1 miljardista löytynyt, ja mikäli on, niin silloin syntyy kolikoita. Käytännössä 10 000 kolikkoa kerralla, ja nämä jaetaan kaikkien poolissa mukana olevien kesken. Ja mitä enemmän aikaa kuluu, sitä vaikeammaksi ratkaisujen löytäminen menee, ja se vaatii enemmän aikaa ja resursseja, ja tätä kautta myöskin totta kai se on kalliimpaa. Ja samalla se vaikuttaa myöskin toki suoraan kolikoiden arvoon. Ja OneCoin käyttää blockchain-mallia näiden kolikoiden määrän verifiointiin. Ja se tarkoittaa sitä, että itse asiassa tämä syntyblokki, mikä on tavallaan DNA-ketjun alku, niin se käynnistetään nyt joulukuun alussa Helsingissä. Ja tarkoittaa sitä, että kun enteriä painetaan ja nämä koneet alkavat laskemaan ja sitä kautta louhimaan tätä kolikkoa, niin jokainen syntyvä kolikko on numeroitu omalla koodillaan, ja se on todellakin kuin DNA-ketju, eli me pääsemme seuraamaan jatkuvasti jokaisen kolikon nykyhetkeä ja myöskin historiaa. Eli järjestelmä on täysin läpinäkyvä. Me pääsemme jokainen omalta sivustoltamme seuraamaan siis jokaista syntyvää kolikkoa, ja onko se kolikko siirretty jonnekin toisaalle. Näkyy koodinumerosarja ja kellonaika, milloin tämä kyseinen kolikko on syntynyt, ja sen jälkeen päästään seuraamaan, miten se kolikko sitten käyttäytyy tässä meidän organisaatiossa ja yhteisössä tässä vaiheessa. Eli tämä on täysin läpinäkyvää, sitä kautta myöskin tähän kolikon arvoon erittäin ratkaisevasti vaikuttavaa, eli aivan sama kuvio löytyy myöskin Bitcoinin takaa. Jokainen siis voi seurata jokaista syntyvää kolikkoa. Kukaan ei pääse vetämään mitään välistä, eikä yksikään kolikko mene mitään hämärää reittiä meidän silmien editse. No sitten vähän tästä visiosta, eli ensinnäkin me saamme siis näihin koulutuspaketteihin näitä tokeneita eli optioita, joilla me voimme alkaa harjoittelemaan kaupankäyntiä tässä omassa sisäisessä pörssissämme. Ja nyt itse asiassa yhtiö tulee splittaamaan nämä kyseiset tokenit sillä lailla, että nämä koulutuspaketit tasoiltaan 1, 2, 3 ja 4, niihin liittyvät tokenit tullaan splittaamaan kerran. Ja tämän 5 tason arvoltaan 5000 tällaisen koulutuspaketin, kaikkein laajimman sellaisen, siihen kuuluvat tai sen päälle annettavat tokenit tullaan splittaamaan 2 kertaan. Ja splitti tarkoittaa tuplausta. Ihan käytännössä esimerkkinä halvin koulutuspaketti maksaa 100 euroa ja sen päälle pitää maksaa 30 euron rekisteröintimaksu, joka menee suoraan yhtiölle. Ja tätä 100 euroa vastaan, tätä koulutuspakettia vastaan saatte ilmaiseksi 1000 kappaletta näitä tokeneita. Ja splitin jälkeen ne siis tuplataan kertaalleen, niin sinulla on 2000 näitä tokeneita siinä vaiheessa, kun louhinta sitten alkaa. Ensimmäinen splitti on ilmoitettu tulevaksi marraskuun lopulla juuri ennen kuin louhinta aloitetaan. Ja sitten se toinen splitti, mikä koskee tätä 5000 koulutuspakettia, siihen kuuluu kaiken kaikkiaan
60 000 näitä tokeneita, ja sitten tämän ensimmäisen splittauksen jälkeen niitä on 120 000 ennen kuin louhinta alkaa, ja tuolla noin helmikuun aikajänteellä tulee vielä se toinen splitti, ja siinä kohtaa nämä jäljellä olevat, louhinnassahan osa on jo realisoitunut sitten kolikoiksi, mutta jos lasketaan matemaattisesti, niin 120 000 vielä kertaalleen tuplaantuu, eli se on 240 000 optiota 2 splitin jälkeen tässä 5 000 euron paketissa. Ja niillä optioilla voi käydä kauppaa suoraan toisten jäsenten kesken, tai sitten ne voi lukita tänne pooliin, ja sitä kautta ne optiot sitten muuttuvat käytännössä näiksi kolikoiksi, OneCoineiksi 1:5 logiikalla, eli yhtä OneCoinia vastaan tarvitaan 5 näitä tokeneita alkuvaiheessa. Ja jatkossa kun louhinta vaikeutuu, niin tokeneiden määrä suhteessa kolikoihin nousee. Eli esimerkiksi puolen vuoden päästä voi olla, että tarvitsemme useita kymmeniä tokeneita yhteen kolikkoon, ja vuoden päästä jo voi olla vaikka 50 tai 100 tokenia yhtä kolikkoa kohti. Ja sitten toki tämä läpinäkyvä ja antelias palkkiojärjestelmä on sitten niille, jotka haluavat lähteä rakentamaan myöskin tätä omaa OneCoin-organisaatiotaan eteenpäin. Se ei ole siis mitenkään välttämätöntä. Tässä voi olla täysin passiivisesti mukana, hankkia koulutuspaketin, lukita kaikki optiot, nämä tokenit sinne louhintapooliin ja sen jälkeen odottaa, että saa maksimimäärän kolikoita, mitä niillä tokeneilla voi saada, ja sitten myy, kun katsoo hinnan sopivaksi, niin nämä kolikot siellä pörssissä. Eikä vaadi siis minkäännäköistä verkostoitumista tai asian viemistä eteenpäin. Mutta toki ne, jotka sitä tekevät, niin saavat sitten huomattavia palkkioita niistä ponnisteluista erikseen. Ja tämä on tietysti huikea ajatuksena, jos mietitään, että Bitcoin on tässä tilanteessa tänä päivänä ja siellä ei ole mitään vastaavaa Bitcoinin takana ollut, eli tällaista palkitsevaa verkostojärjestelmää, mikä meillä on OneCoinissa. Että ainakin henkilökohtaisesti pidän tätä hyvin mielenkiintoisena mahdollisuutena. No miten sitten luodaan tätä arvoa OneCoinille ja toki jäsenistölle, niin tässä näkyy nyt 3 asiaa, mitkä ovat ihan ratkaisevia tämän arvon syntymisen kannalta. Eli totta kai spekulaatio, ihmiset spekuloivat, kuinka korkealle tämä arvo voi nousta, ja kaikissa pörsseissä spekulaatiolla on merkittävä rooli hinnan muodostumisen suhteen. Toinen on arvon säilyminen, eli kuten jo kerroin, OneCoinia syntyy vain 2,1 miljardia kappaletta, ja sen jälkeen kaikki kolikot ovat olemassa ja valuutta on synnytetty. Ja mitä enemmän aikaa kuluu eteenpäin, niin sen hankalammaksi tämä kolikon saatavuus käy, ja sitä kautta tietysti myöskin tuo arvo tulee nousemaan väistämättä. Ja 3. on tämä käytettävyys, eli mitä enemmän me saamme kolikolle OneCoinille valuuttana näitä kauppapaikkoja, alkuvaiheessa näitä online- ja nettikauppoja ja myöhemmin myöskin kivijalkakauppoja, niin sen vahvempi valuutta tästä rakentuu tulevien vuosien kuluessa. No mistä tiedän sitten, että OneCoin on todellinen? No ensinnäkin tämä perustuu aukottomaan innovatiiviseen kryptografiseen konseptiin ja aivan samalla tavalla kuten esimerkiksi Bitcoin. Tässä on takana tämä ihan uniikki ja puhtaasti OneCoinia varten suunniteltu kaava, ja se on itse asiassa 5 intialaisen matemaatikon luoma, ja Intia sen takia, että se on erittäin kustannustehokas maa, eli siellä on korkea osaamista ja edullinen hinta. Eli se on uniikisesti ja teknologisesti puhtaasti tälle OneCoin Ltd:lle toteutettu ja tehty räätälin työnä. Ja jokainen syntyvä kolikko on siis meidän käyttäjien hallussa, ja tämä ei ole millään tavalla ennakkoon louhittu, vaan me pääsemme seuraamaan läpinäkyvästi jokaista syntyvää kolikkoa. Ja kuten sanoin, jokainen käyttäjä saa tämän oman e-lomakon, tällaisen e-walletin omalla uniikilla osoitteella, joka on sekin toki suojattu, ja se on se kolikoiden säilytyspaikka. Ja nämä 10 minuutin välein tapahtuvat varmuuskopioinnit pyörivät siis jatkuvasti. Ja samoin nämä julkaistut blockchainit, eli nimenomaan nämä synty-DNA-ketjut, louhintasivustolla ovat jokaisen nähtävillä reaaliajassa koko ajan.
Eli me näemme jokaisen syntyvän kolikon ja myöskin kaikki siirrot näillä kolikoilla verifioidaan, eli myöskin ne näkyvät siellä. Siellä sitten, kun näitä kolikoita siirrellään jäsenten kesken. Eli yhtään tilisiirtoa ei tapahdu eikä kolikkoa louhita blockchainin ulottumattomissa. Tämä on siis täysin läpinäkyvää. Ja sitten näillä OneCoinilla tullaan myöskin käymään kauppaa tässä One Exchange-pörssissä, eli tässä meidän omassa pörssissämme alkuvaiheessa. Ja myöhemmin on tarkoitus sitten itse asiassa viedä tämä valuutta, kun se on riittävän vahva, niin myöskin ihan puhtaasti markkinoille. Ja sitä ennen tässä omassakin pörssissämme voimme käydä kauppaa näillä suhteessa euroihin, dollareihin ja myöskin bitcoineihin. Se lienee puolen vuoden, kahden aikajänteellä tapahtuva asia. Tässä on esimerkki blockchainista, eli se tulee olemaan striimattuna reaaliajassa näkyvissä täällä nettisivuilla. Ja siinä näkyy kellonaika ja kolikon koodinumerosarja. Se on kuin elokuvan lopputekstit, koko ajan tulee uusia kolikoita silloin, kun tämä ratkaisu tähän palapeliin tai kaavaan löytyy. Ja jokainen tosiaan voi seurata sitä siellä sitten reaaliajassa. No tässä on sitten tästä One Exchange-pörssistä, joka siis käynnistyi perjantaina. Ja pala palalta se nyt päivittyy päivittäin viikoittain toiminnallisuudeltaan täyteen mittaansa. Ja alkuun me voimme käydä täällä kauppaa näillä tokeneilla. Ja sitten kun ensimmäiset kolikot on louhittu, niin sinne aukeaa myöskin tämä kolikkopörssi. Se on hyvin joustava alusta, joka mahdollistaa reaaliaikaisen ostamisen ja myymisen. Ja hyvin mielenkiintoinen, että suosittelen jokaista kirjautumaan sivustolleen ja menemään tänne One Exchange-pörssiin ja tutustumaan tarkemmin. Siitä tehdään sitten erikseen myöskin suomenkielistä oppimateriaalia käytettävyyteen liittyen, joten itse asiassa nyt jo löytyy sieltä back-officeista englanninkielisenä tähän liittyvää infoa, että sieltä voi jokainen käydä sitä katsomassa ja kuten sanoin, niin myöhemmin myöskin suomenkielisenä ja yhtiö on luvannut koko sivuston myöskin suomenkielisenä tässä lähitulevaisuudessa. No sitten vielä vähäsen kerrataan tätä louhintaa, eli se on siis vain tämä termi. Ja jos nyt ajatellaan jättimäistä 2,1 miljardin kokoista palapeliä, niin tämä louhinta siis täyttää pala kerrallaan tätä palapeliä, ja mitä vähemmän on tyhjiä paikkoja jäljellä, sen hankalampaa on sitä oikeaa palaa sinne löytää. Ja tämän takia siis ajan kuluessa tämä louhinta vaikeutuu huomattavasti ja samalla myöskin sitten se on resursseja vaativampaa ja väistämättä aiheuttaa korkeampaa hintaa näille kolikoille. Eli ne, jotka nyt ovat nopeita ja ovat alkuvaiheessa mukana, niin hyötyvät siitä kyllä huomattavasti. Kuten tässä käy ilmi, niin esimerkiksi Bitcoinin vuonna 2010 käyttäjä löysi keskimäärin 1 tunnissa. Ja 2014 se kestää 25 päivää löytää 1 Bitcoin. Eli huomattava ero. Ja tänä päivänä itse asiassa niin 450 päivää tarvii Bitcoinin louhintaa, jotta päästään tuottavaan toimintaan oikeasti. OneCoinissa vastaavasti käyttäjät rakentavat näitä yhteisiä pooleja ja louhivat kolikoita yhteistyössä, jakaen näitä resursseja ja palkkioita. Ja tässä näkyy vähän tätä tilannetta, miten maailma on muuttunut tässä viimeisen 5 vuoden aikajänteellä. Ja itse asiassa tilanne on se, että kun 80% OneCoineja on louhittu, niin tämän jälkeen lähdekoodi vapautetaan kaikille globaalisti. Ja silloin kuka tahansa voi alkaa louhimaan sitä loppua 20%. Ja se tarkoittaa myöskin samalla sitä, että tämä OneCoin listataan käytännössä julkisesti noterattavaksi valuutaksi. Ja meidän verkostoijien kannalta se on tietysti hyvin mielenkiintoinen tilanne. Siihen menee varmasti vuosia aikaa ja tässä ehtii tapahtumaan huomattavaa arvonnousua ennen sitä. Mutta siinä vaiheessa sitten niin meillä on kansainvälinen oikea maksuväline, jonka kanssa voimme sitten itse kukin toimia niin kuin parhaaksi näemme. Kuten kerroin, mitä enemmän louhitaan, sitä vaikeammaksi tämä louhinta käy ja nimenomaan viimeisten kolikoiden löytäminen. Tosin tämä on sitten sitä vaihetta, kun tämä verkosto on jo käytännössä osaltaan purettu ja kuka tahansa saa sitten näitä viimeisiä kolikkoja louhimaan oman halunsa mukaan.
Tässä näkyy nämä kaksi käyrää, käppyrää, hinta ja vaikeus, eli ne kulkevat käsi kädessä. Mitä vaikeampaa louhinta, sen kalliimpi hinta. Ja nythän on siis se tilanne, että me kaikki, jotka nyt olemme esimerkiksi tässä puhelussa mukana, niin webinaarissa, olemme siinä onnellisessa asemassa, että pääsemme mukaan tähän aivan louhinnan alusta lähtien. Ja tässä näkyy yksinkertaisesti tämä louhinta, eli tarvitset näitä tokeneita, eli optioita, joilla otat osaa louhintapooliin, ja louhintapoolissa kun syntyy oikea ratkaisu ja kolikoita, niin ne jakaantuu sitten kaikkien näiden tokeneilla mukana olijoiden kesken heidän prosentuaalisten panostensa mukaisessa suhteessa. Ja alkuvaiheessa me saamme siis huomattavasti helpommin näitä kolikoita kuin sitten jatkossa. Ja näemme sen myöskin koko ajan täällä pörssissä, jossa siis tämä tokeneiden määrä on aluksi 5 kappaletta suhteessa yhteen kolikkoon ja jatkossa sitten useampia ja useampia tokeneita, kun vaikeusaste nousee. Ja suosittelen jokaista teitä tutustumaan tähän ostamaanne koulutuspakettiin, joka löytyy sieltä back-officeista One Academy-linkin alta. Ja käyttäkää aikaa, jotta tutustutte koko tähän aihealueeseen ja samalla toki myöskin saatte käsitystä, kuinka tätä treidausta tehdään ja kuinka sitä kannattaisi tehdä. Koska varsinainen OneCoin-kaupankäynti alkaa meillä sitten joulukuussa, kun ensimmäiset kolikot syntyy. Ja se on hyvin mielenkiintoista meille suomalaisille, että olemme se maa, josta tämä louhinta yhtiön toimesta käynnistetään. Ja tämä tilaisuus Helsingissä tarkentuu sinne joulukuun alkupuolelle. Saatte varmasti kaikki siitä tiedon. Ja jokainen pääsee paikan päälle seuraamaan, kun tämä ensimmäinen syntyblokki, Genesis-blokiksi sanottava blokki, startataan ja ensimmäiset coinit lähtevät syntymään. No tässä vähän kaupankäyntistrategiasta noin yleisesti, eli teillä on vaihtoehtona totta kai lyhyt tähtäin, jolla on tavoitteena nopea tuotto. Et ollenkaan lukitse näitä omia tokeneitasi tänne pooleihin, vaan myyt ne 4-5 kuukauden aikajänteellä. Niin silloin tämä tuotto-odotus pyörii täällä. Tämä Tycoon tarkoittaa sitä kalleinta 5 000 panosta ja tämä ProTrader 1 000 euron panosta. Ja tuotto-odotus on näissä lukemissa, mitä täältä jokainen voi katsoa. Sitten on tämä pitkä tähtäin, joka on huomattavan paljon tuottoisampi vaihtoehto. Aikajänne on 8 jopa 24 kuukauteen. Ja silloin kaikki tokenit lukitaan louhintapooliin ja niillä saadaan maksimaalinen määrä näitä OneCoin-kolikoita, jotka sitten myydään vasta pitemmän ajan kuluttua. Ja kolmantena vaihtoehtona balansoitu, eli myyt jonkin verran näitä tokeneita kattaaksesi tämän ensisijoituksen ja lopuilla sitten lukitset itsesi tänne louhintapooliin ja sieltä sitten maksimoit tuotot pitemmän ajan kuluessa. OneCoin on tulevaisuutta, eli tämä on innovatiivinen, turvallinen ja todellinen kryptovaluutta. Ja tämä 100% louhinta jäsenten toimesta, eli tuotto jää jäsenille. Kuten kerroin, edes yhtiön johto ei pääse millään muulla konstilla tähän louhintaan mukaan kuin samalla tavalla kuin me kaikki muutkin. Eli hankkimalla koulutuspaketin ja saamalla tokenit ja lukitsemalla ne sitten louhintapooleihin. Ja meidän kaikkien eduksi totta kai tehdään tätä yhteistyöllä. Tämä on kuin tällainen joukkorahoitus tähän valuutan synnyttämiseen, jolloin päästään ilman korkeita laitekuluja itse kukin hyötymään näistä kolikoista. Ja reaaliaikainen louhinta, eli jokainen voi seurata tätä koko ajan sieltä sen blockchainin kautta, eli 10 minuutin välein näemme, että onko kolikoita syntynyt. Täysin läpinäkyvä järjestelmä. Ja aikaiset liittyjät hyötyvät, koska louhintakulut ovat alhaalla ja vaikeusaste on alhaalla. Ja kun aikaa kuluu, niin tilanne sitten muuttuu. Ja tulevaisuudessa tulossa siis treidattavaksi julkisesti, kuten Bitcoin ja toinen merkittävä tällainen kryptovaluutta nimeltään Litecoin. Ja aika on nyt, eli ole ajoissa. Varmista, että olet nimenomaan ensimmäisten joukossa mukana näissä louhinnoissa ja pooleissa. Ja hyödynnät nämä splittaukset, joita tulee siis maksimissaan 2 kappaletta.
Ja sitten myöskin saat palkkioita, eli järjestelmässä saa palkkioita myöskin heti sen jälkeen, kun olet koulutuspakettisi ostanut, niin alat saamaan myöskin tällaisia One Life-pisteitä, jotka kohta selvitän vähän tarkemmin. Tässä näkyy nämä tuotepaketit, eli Starter on tämä 100 euron arvoinen edullisin koulutuspaketti ja toki sisällöltään kaikkein pienin. Sitten on Trader, joka on arvoltaan 500, Pro Trader arvoltaan 1000, Executive Trader arvoltaan 3000 ja Tycoon Trader arvoltaan 5000. Ja ilmainen liittyminen on toki mahdollista. Tilanne on se, että mikäli kirjaat itsesi ilmaiseksi mukaan, sinulla on 14 vuorokautta aikaa päivittää paikkasi jollakin tuotepaketilla. Jos et sitä tee, niin tämä sinun ilmainen paikkasi tippuu pois täältä verkosto-organisaatiosta ja saat toki puoli vuotta yhtiöltä sähköpostia ja informaatiota, missä mennään, mutta jollet sinä aikana aktivoidu, niin sen jälkeen tämä koko paikkasi sitten pyyhkiytyy pois järjestelmästä. Ja mikäli muuten haluat pois järjestelmästä, niin sähköposti tukeen, eli support@onecoin.eu-hun, niin he kyllä poistavat sinut järjestelmästä pyynnöstä, eli se ei ole myöskään mikään ongelma kenellekään. Tässä vielä näette sitten tämän BV-kohdan. Tämä BV tarkoittaa bonus volume, eli nämä ovat niitä pisteitä, joiden kautta palkkioita maksetaan verkostopuolella, ja ne ovat 1:1, eli 100 euron paketti, niin on 100 pistettä. Ja sen lisäksi vielä on nämä AGC, eli Aurum Gold Coin kolikot. Tämä on sellainen lisäbonus, mikä kaikille tulee ilmaiseksi näihin paketteihin. Nämä ovat tällaista hybridivaluuttaa, eli käytännössä jokaisen tällaisen kultakolikon takana on 1 milligramma aitoa kultaa, jota säilytetään Dubaissa turvatalossa, ja me saamme tämän ulkopuolisen yhteistyöyrityksen kautta nämä kolikot itsellemme, ja pääsemme käymään kauppaa tuossa One Exchange-pörssissä myöskin näillä kolikoilla. Ja jatkossa saamme sitten lisäinformaatiota näihin kultakolikoihin liittyen. Ne ovat siis ilmaisia aivan kuten tokenit, ja nämä kappalemäärät kuuluvat näihin tuotepaketteihin. Ja tämä One Card tarkoittaa sitten tällaista nostokorttia, mikä kuuluu siihen jokaisen sähkölompakkoon eli e-wallettiin, ja tämä sisältyy valmiiksi 500 euron ja siitä korkeampiin koulutuspaketteihin. 100 euron pakettiin se pitää lunastaa erikseen, ja toki sama juttu sitten koskee tätä aktivaatiopakettia, joka on siis ilmainen. Mutta nämä tiedot tähän korttiin liittyen itse asiassa päivittyvät meille aivan pian, eli ilmeisimmin 2 viikon aikajänteellä tulee jo mahdolliseksi tilata ensimmäiset kortit sitten niille, jotka ne haluavat itsellensä. Ja näiden euromäärien lisäksi siis on täällä erikseen tämä kertaluonteinen 30 euron rekisteröintimaksu, joka menee siis suoraan yhtiölle. Ja mikäli mietitte, mistä yhtiö tässä tekee itse rahaa, niin nimenomaisesti näistä koulutuspaketeista oman katteensa ottavat niistä, myöskin tämän rekisteröintimaksun, ja tämän lisäksi 2,5% välityspalkkion kaikista kaupankäynnistä täällä sisäisessä One Exchange-pörssistä. Eli se on se ansaintalogiikka tämän yhtiön osalta. No tässä sitten oikeastaan koko tämä verkostopuoli lyhykäisyydessään, mistä siellä on mahdollisuus sitten tienata. Eli ensimmäinen on suoramyyntipalkkio. Joka kerran kun sinun kauttasi joku hankkii koulutuspaketin, saat siitä 10% suoramyyntipalkkion. Eli jos esimerkiksi henkilö ottaa 1000 euron koulutuspaketin sinun kauttasi, niin saat siitä 100 euroa suoramyyntipalkkiota. Ja tämä maksetaan jokaiselle, joka tuo tänne uusia henkilöitä organisaatioon. Verkostobonus maksetaan binäärijärjestelmän kautta, eli sinulla on 2 tiimiä, ja kaikki nämä tuotepaketit, mitä näihin tiimeihin kertyy, niin tuottavat siis saman pistemäärän, mitä ne euromääräisesti maksavat. Ja nämä pisteet maksetaan euroina ulos 1:2 logiikalla, eli on vahvempi tiimi, jossa on enemmän pisteitä, ja heikompi tiimi, jossa on vähemmän pisteitä. Ja 1:2 heikomman tiimin pistemäärän perusteella
maksetaan. Esimerkkinä vahvemmassa tiimissä on 2 koulutuspakettia näitä startereita, eli 100-eurosia on yhteensä 200 euroa, ja heikompaan tiimiin tulee 1 vastaava 100 euron koulutuspaketti. Silloin maksetaan nämä kaikki 300 pistettä ulos, ja rahamääräisesti se on aina 10% heikomman tiimin liikevaihdosta. Ja tässä tapauksessa heikommassa tiimissä oli siis 100 pistettä, ja siitä 10% on 10 euroa. Eli nämä 300 pistettä oikeuttavat 10 euron verkostobonukseen. Ja nämä verkostobonukset ja suoramyyntipalkkiot maksetaan viikoittain, näin maanantaisin on aina tämä kirjanpidollinen maksupäivä. Ja sitten on matching bonus, eli auttamispalkkio. Kun autat omia kontaktejasi menestymään, niin sinulla on mahdollisuus saada aina 4 tasoon asti matching bonusta. Omista suorista mukaanottamistasi 10%, heidän mukaanottamistaan 10%, ja heidän mukaanottamistaan 20%, ja vielä heidän mukaanottamistaan 25%. Eli 4 sukupolveen asti se on mahdollista. Mutta siinä on tietyt kriteerit tokikin liittyen sinun oman koulutuspaketin tasoon ja siihen, että molempiin tiimeihin pitää olla 1 henkilökohtaisesti suositeltu vähintään 500 euron koulutuspaketin hankkinut henkilö. Sitten on aloitusbonus, joka maksetaan kerran, ja sinulla on 30 päivää siitä hetkestä, kun olet maksanut oman koulutuspakettisi, aikaa kerryttää 5500 tätä BV:tä, eli bonusvolume-pistettä, on sama kuin 5500 euroa henkilökohtaista myyntiä. Eli omien suosittujen tai suositeltujen kautta syntynyt liikevaihto vähintään 5500 euroa, niin sinulle maksetaan kertaluonteinen 10% aloitusbonus, eli minimissään 550 euroa tai siitä enemmän. Ja sitten on tämä One Life-klubi, ja se tarkoittaa sitä, että se on kuin tällainen lentopisteet, eli jokainen, joka kirjautuu järjestelmään ja maksaa koulutuspaketin, alkaa saman tien saamaan tällaisia One Life-pisteitä. Nämä ovat siis eri pisteitä kuin nämä verkostopisteet. Nämä pisteet oikeuttavat sinut jatkossa erilaisiin luksustuotteisiin tai matkoihin, jotka voit sivustolla sitten itse lunastaa tietyllä pistemäärällä, saa tiettyjä palkintoja. Ja nämä siis alkavat kertyä kaikille, kun tämä koulutuspaketti on hankittu, ihan koulutuspaketin mittakaavasta riippumatta, ja ne maksetaan sinulle joka päivä. Jos haluat enemmän näitä One Life-pisteitä, silloin sinun kannattaa suositella järjestelmään useampia ihmisiä, ja sen lisäksi sitten hankkia kalliimpi koulutuspaketti itsellesi. Nimittäin 3., joka tähän vaikuttaa, on sinun jälkeesi maailmalta globaalisti yhtiöön tulevat jäsenet, joiden määrä jokainen pystyy näkemään ihan kirjautumissivulta. Ja nämä 3 asiaa yhdessä, siis maailman kaikki jälkeesi tulleet ihmiset, oma koulutuspakettisi taso ja sitten kolmantena tämän koulutuspaketin tason lisäksi tähän One Life-pisteisiin vaikuttaa se, kuinka monta henkilöä itse olet suoraan suositellut järjestelmään. Splitit kävin jo läpi, eli splittaus tarkoittaa sitä tuplausta, ja maksimissaan siis 2 kertaa splittaantuu nämä sinun optiosi, eli tokenit. Kultakolikot käytiin myöskin läpi. Johtajaohjelma tarkoittaa erillistä johtajabonusohjelmaa, joka julkaistaan, lanseerataan samoihin aikoihin, kun tämä kolikoiden louhinta alkaa, eli marras-joulukuun aikajänteellä. Ja tämä One Payments-kortti on tämä maksukortti, josta jo puhuinkin. Tässä sitten vähän OneCoinin kasvupotentiaalia. Missä OneCoin on vuoden kuluttua? Tämä on yhtiön ennuste, eli täällä on vastuuvapauslauseke, eli tämä perustuu puhtaasti ennustukseen ja vaatii totta kai yhtiön kasvua, jäsenistön aktiivisuutta ja ponnisteluja, mutta se on hyvinkin todennäköistä. Meillä on täysi mahdollisuus saada tuonne vuoden päähän jäsenistön kokoluokka jo useampaan 100 000 jäseneen, ja silloin se tarkoittaisi kyllä sitä, että OneCoinin arvo on väistämättä tuolla useissa euroissa kappaleelta. Firman tällainen ennustus on, että vuoden päästä 2,5–5 euroa
kappaleelta. Ja lähtöhintahan OneCoinilla tulee olemaan 50 senttiä kappaleelta. Ja yhden tokenin eli option arvo on siis 10 senttiä, eli 1:5. No sitten 3 vuoden aikajänteellä niin on mahdollista, että yhden kolikon arvo on tuolla 50 ja 100 euron haarukassa, jopa enemmän. Siihen vaikuttaa siis hyvin pitkälti se, että kuinka iso verkosto meillä on sitten 3 vuoden kuluttua tässä OneCoin-yhteisössä. No mitä sitten tulee tapahtua, jotta OneCoin saavuttaa tämän kasvun? Totta kai siis paljon jäseniä. Mitä enemmän jäseniä, sitä korkeampi likviditeetti OneCoinilla on, ja se tulee nostamaan väistämättä kolikon arvoa. Ja aktiivinen louhinta, toki sama asia. Mitä enemmän tapahtuu louhintaa, sen korkeammalle sen tulee nostamaan OneCoinin arvoa. Ihmiset enemmän haluavat kolikoita omistukseensa, ja mikäli he eivät niistä halua luopua, niin silloinhan se automaattisesti tarkoittaa sitä, että kolikon arvo nousee entistä enemmän. Mikäli ihmisiä ei tule mukaan järjestelmään, niin silloin tämä louhinta voisi periaatteessa jopa pysähtyä, koska vain näiden tokenien kautta se louhinta on mahdollista. Ja mitä tunnetumpi OneCoin on sekä jäsenten että yhtiön toimesta, sitä uskottavampi vaihtoehto siitä tulee Bitcoinille. Ja sitä kautta tunnettuus ja tällainen uskottavuus niin nostaa toki myöskin OneCoinin arvoa. Ja jäsenistön koulutus, mitä paremmin me osaamme itse käydä kauppaa, mitä tarkempaa kauppaa näillä kryptovaluutoilla, näillä omilla sekä OneCoinilla että tokeneilla, niin se tulee myöskin nostattamaan OneCoinin arvoa pitemmällä juoksulla, koska silloin tämä volatiliteetti eli arvon vaihtelu siinä pörssissä on huomattavan pientä ja se on hyvin tiukkaa tämä treidaus. No sitten OneCoinin tulevaisuutta, eli kunnianhimoinen tavoite tulla uudeksi Bitcoiniksi, haastaa tämä Bitcoin tosissaan, ja kuten jo kerroin, niin Bitcoinilla ei ole takana mitään organisoitua verkostoa, vaan se on puhtaasti vapaamuotoisesti syntynyt verkosto tänä päivänä, ja edelleenkin kokonaisen Bitcoinin omistaa vain noin 250 000 ihmistä koko maailmassa, ja markkina-arvo on kuitenkin siellä yli 5 miljardin US-dollarin tänä päivänä. Ja kun 80% OneCoinista on louhittu ja olemassa, niin silloin tämä valuutta listataan julkisesti ja samalla toki myöskin tämä kaava sitten avataan kaikille, tämä lähdekoodi tulee avoimeksi ja kuka tahansa voi lähteä sen jälkeen louhimaan näitä loppuja kolikkoja itselleensä. Ja silloin OneCoinia voidaan käyttää laajasti online-tilisiirroissa ja e-maksuissa, mikä toki auttaa saavuttamaan vielä suurempaa suosiota. Ja myöskin siinä vaiheessa sitten OneCoinilla pystyisi nostamaan automaattista euroja, dollareita ja muuta valuuttaa. Ja meillä on myöskin toivon mukaan käytössä oma maksukortti, joka on suoraan sidottu tähän OneCoin e-walletiin, eli maksat kaupassa ja raha lähtee käytännössä sinulla OneCoinina oman korttisi e-walletista. Tässä nyt sitten tämä OneCoinin idea teille kaikille, ja toivon mukaan nyt olette huomattavasti paljon paremmin perillä siitä, että mistä tässä on kysymys. Ja katsotaanpas vielä, että onko täällä semmoisia kysymyksiä muutamia tullut, jotka voitaisiin tässä vielä käydä nopeasti läpi. Jokainen voi siellä itse katsoa näitä kysymyksiä, onko siellä kellään erityisiä kysymyksiä. Ilmeisesti on ollut linkissä jonkin verran ongelmia, mutta otetaan tästä opiksi ja jatkossa pyritään sitten saamaan oikeat linkit jokaiselle ja kaikki halukkaat mukaan. Tämähän on kuitenkin yli 60 osallistujalla firman menestyneimpiä avauswebinaareja, joten suuret kiitokset teille kaikille siitä. Ja omalta osalta tässä kohtaa toivottelen teille kaikille oikein mukavaa iltaa ja hyvää yötä ja oikein paljon tsemppiä OneCoinin eteenpäin viemiseksi. Pyritään tekemään tästä todella iso juttu myöskin täällä Suomessa. Hyvää yötä.